Tervehdys katsojat ja tervetuloa seuraamaan uutta videota. Tänään me ollaan täällä Samin kanssa ja Sami, sulle ei ole mitään haju mitä me ollaan tekemässä. Ei niin. Mutta mä olin Los Angelesissa tossa jonkin aikaa sitten ja mä olin E3-tapahtumassa ja mä näin siellä tämmösen asian, minkä mä todellakin halusin ostaa nimenomaan sulle. SoneVD Joona tulee olemaan ehkä hivenen kateellinen tästä, mutta silmät kiinni. Okei. Se mitä mä hommasin on... Sami ei vielä katso. Silmät kiinni. Mä hommasin sulle. Saa avata silmät. Mysteerilaatikon. Okei, okay, wow. Mä olin pakko hommaa tää. Se myytiin näitä ihan sairaasti. Siis okay. Siellä oli monta kojua, jotka myi näitä. Ja niitä oli siis eri peleistä. Oli Overwatchia, ja oli Crashia, ja oli kaikkea tällaista. Ja totta kai mä otin tän Nintendo-laatikon nimenomaisesti. Mm-hmm. Täällä sisällä on siis Nintendon virallista merchia. Ole hyvä. Okei. Okay. Se on sun. Kiitos. Hei, mistä Nintendo-peleissä niinku digaat kaikista eniten? No... Siis tai siis silleen niinku, että mitkä niinku IP:t on kaikista parhaat? No Zelda-sarja on mun lempari ainakin. Eli sitä on aika hyvä saada. Joo, olis ihan kiva. Täällä on siis ensimmäinen tämmönen, siis tää on Funko Poppeja. Mä en digaa myöskään noista. Mut mä voin sanoa sun onnekses, että mä tiedän vähän tästä sisällöstä. Se näkee tietää ja innostuu. Mut siis Funkoja täällä ei oo. Joo, yhtään, jo. Mikä on ihan niinku... Eikä se olisi ollut niinku maailman loppu, että olisi ollut, mutta siis... Sieltä ensimmäistä. Kala. Ja tämähän on siis Mariosta, Super Mariosta vanha kunnon kalavihollinen. Täällä on kyllä maanantai. Täällä on maanantai. Metroid Morph Ball. Mitä on? Iso lukee Made in China, joka on aina hyvä merkki. Tää on niinkun... Aaaa! Niinku semmo stressipalo. Niin. Miksei Metroid osaa ryömiä? Meemi. Onkohan Mariolla aina tämmönen prosessi näitten laatikoitten avaamisessa? Tai joku muki. Mistä tiedän, siinä luki. Nää on just semmosia tavaroita, mitä sä niinku tuskin menisit, tiedätkö, mihinkään GameStopiin silleen, että joo, mä ostan nää. Mut tää on niinku kiva saada. Tää on kyllä niinku prosessi. Jumankaan! Tää on aika sympaattinen, se on niin huotanenkin vielä, et se ei oo vaan niinku kuva. Pakko ottaa sitä. Jumankaan! Toi on oikeesti siisti! Tää on tosi hieno! Kuinka tää helppo tästä juoda? No mä mietin just, että täällä on tämmöset, tää niinku Pikachun korvienkin sisältä menee niinku... Ai menee? Joo, täällä on tämmöset... Pakko myöntää, että tää näyttää niinku Pikachun. Tää ei semmoinen niin, bootleg niin. Kauhea tää. Jep. Oikeesti on kivan näköinen. Tässä vaiheessa mä tiesin, että mä oon ostanut pelkkää laatua. Mm. Splatoon Air Freshener. Eli niinku ilmanraikasti haju kuusi periaatteessa. Tää on ne, mitä ne siellä Nintendo tekee niinku. Tohon se aika menee. Täytyy ehkä melkein hommaa auto ihan tästä varten. Ihan vaan sitä varten. Sitten seuraavaksi. Olkaa hyvä. Oo, uusi viimote. Candy Gumballs. Niin on tämä karkkirasia. Niin ne on ihan siis tommosia perinteisiä purkkapalloja. Mä tiedän jotain näistä. Tää okay. On parhaat on mun mielestä jo tulos. Mä veikkaan, että arvostat noista. Mä annan näitä täältä sulle ehkä mieltä okay, tässä okay, vaiheessa. Okay. No tää niinku, tätä sä nyt osaat varmasti arvostaa joka tapauksessa. Voi hitto, tää on sika hieno. Siis mun mielestä oli siisti. Tää niinku, taas se mun asia, mitä sä et lähtis hakemaan tai ostamaan, koska toi maksaa varmaan joku 10, 12, 15 euroa. Jep. Tää on kyllä niin SoneVD, tää muki. Tää on niin Joona, kun vaan voi olla oikeesti. Mä tykkään erityisesti Donkey Kongista. Oi vitsi, tää on niinku tosi kiva, kun tää on niinku tämmönen kierrettävä tää. Ai se on kierrettävä? Joo. Eli jos se kaatuu, niin ne kaikki tuu niinku... Jep. Hetkinen, ootas, tää oli vielä jotain. Mikäs tää on? Se on siinä pilli. Oisko? On kai. Sitten on useampi tämmösiä pieniä juttuja. Ton se voi tavaa. Nyt sun pitää koolaa joku. Minkä sä haluat näistä? Täällä on siis Mario, Luigi, Yoshi, Peach, Toad, Wario, Koopa Troopa ja Donkey Kong. Onks se Donkey Kong? Se on se Donkey Kong. Mä haluan sen. Ja jos se on Toad, niin mä heitän tän seinään. Okei, sovitaan niin. Jos se on Luigi, niin mä otan sen. Joo, sovitaan niin. Peach. Okei. Okei. Ei huono. Ei huono. Ei välttämättä semmo, mikä menee käyttöön kyllä, mutta... Miksei itse se vois laittaa johonkin niinku reppuun roikkumaan? Totta, totta. Okei, tästä mulla ei ole mitään hajua, mutta tää on niinku joku... Tällä on ollut hintaa niinku $15. Eli about jonkun kympin tommosesta. Jep. Ja mikä tää edes on? Tyvek Wallet. Lähetään tubettaan tätä auki. Siis tää on lompakko! Tää on lompakko, mutta tää on tämmönen, tiedätkö, niinku... Tää on paperia. Niin! Täytyy sanoa, että tää on siisti. Tää on nimittäin sisällä näitä niinku Marion tekstuureja. Mario ykkösestä. Jep. Insert money here. Insert important cards here. Insert lightweight and durable tyve. Ai!
tää on niinku... Niin tää on jotain tosi kestävää matskua. Mm. Toi just tommonen festarilompakko. Niin. Saatat sen pari korttia messiin ja kyllä, ehkä vähän jotain käteistä. Sitten on juttu, mitä mä en myöskään oikein ymmärtänyt, eli... Okei. Okei, avaa tää. Okei. Mä luin sen nyt, mä ymmärränkin. Mutta avaan. Siinä on toi sama kysymysmerkkilaatikko. Sprite. Musta tuntuu, että tässä jatkuu taas se teema, että sä et välttämättä ostais tätä. Okei, toi on aika siisti. Tää on itseasiassa tosi hieno. Mikä? Kokeile kolikko. Joo, kokeile. Se ei oo mikään niinku muovinen. Ei. Täällä on oikeesti painoa. Jep. Mä naarmutan tälle tässä. Miettii, että mihin tämmöset laitteet, mutta eiköhän tämmöselle aina paikan löydy. Nyt on jäljellä enää kaksi itemiä täällä. Nää on itse asiassa omat henkilökohtaiset suosikit. Mä en ottanut, että mä pääsen näyttämään nää sulle siitä asti, kun mä oon niinku Losista Suomeen tullut. Oho. Oikeesti, nää oli semmoset, että mä näin nää, kun mä pakkasin tätä laatikkoa. Okei. Mulla oli pakko purkaa tää laatikko Losissa sen takia, että mä sain nää kamat jotenkin helposti mukaan. Mm-hmm. Joten mä koitin olla kattamatta, mutta nää kaksi oli semmoset, mitkä mulla oli pakko tsekkaa. Mä nikannut tässä laatikossa siitä, että täällä on tullut käytännöllisiä asioita ja sitten täällä on tullut näitä tämmösiä niin ihan kivan näköisiä juttuja myöskin. Mm-hmm. Mun mielestä nää. Eikä! Joo! Zelda Breath of the Wild sukat. Mä olin niinku, että mikä tää on? Miten voi käydä tämmönen tuuri, että tulee Zelda-kamaa niinku yllättävänkin paljon. Yllättävän paljon? No okei, ei oo ollut, mutta siis... Nää on kyllä tosi kiva, että on niinku tämmöstä kivaa materiaalia vielä, että näin on niinku... Ne on legitli, niinku mun mielestä ne on kivan näköiset sukat ja se printti on niinku hyvän näkönen. Mikä tossa lukee crew? Onks nää niinku ollu jotain krevisukkii tai tiedät sä niin, onks nää ollu niinku Nintendo crew jotain? En sitä tiedä. Sitä voi vaan spekuloida. Tää on nyt se grande finale ja tää oli semmonen kun mä näin tän. Mm-hmm. Mä olin vaan, että okei, okay, että tää oli vörtti. Tässä vaiheessa mä tiesin, että tää oli vörtti. Mä ainakin uskon, toivottavasti tulee oo jo tätä. Mm-hmm. Mut vitsi, tästä mä oon fiiliksessä. Oi vitsi. Okei, okay, mä en kato. Mä oon ottanut tätä niin pitkään, vihdoinkin. Okei, katsotaan. Tää on vielä, ei vitsi. Noniin, katsotaan. Nää on siis kaikki randomeita, mä en pystynyt vaikuttaa näihin. Oikeesti? En. No mä näin ton, mä olin silleen, yes! Mitä? Nimenomaan. Mieti. Ja se on vähän kärsinyt se laadikko, mä pahoillani. Ei se haittaa. Tää on niin hieno. Tää on vielä, et sä, siis eiks Majora's Maskot tyyli sun niinku lemppari? Yks suosikeista, joo. Ehdottomasti, ellei jopa suosikki. Ja kun mä tiedän, että sä et oo semmonen keräilijä, joka pitää näitä laatikosta, niin se on sikäli hyvä, että se ei niinku nyt haittaa, että se on vähän kärsinyt. Mulla on joskus tullut jotain, tiettäkö, on tilannut jonkun sieltä Collector's Editionin jossain niinku julkaisupäiväksi postissa aikanaan, ja sit se oli postirunnannut sen ihan täysin, niin... Okei, no tää ei ees oo paha. Nää on joo, siis näitä nendroideja, joo, kyllä. Joo, nendroideja. Ja nää on niinku oikeesti yllättävän kalliita. Joo, ja siis se näyttää sille. Siinä on kaikki eri osia, eli näähän on semmosia, mitkä sä saat ite mallata, mitä sä haluut. Sä saat valita siihen eri kasvot, sä saat valita siihen tavallaan kaikki noi itemit ja muut, ja eri kädet ja tämmöset. Ja sä saat tehdä siitä niinku semmosia, mitä sä haluut. Mä näet on Kingdom Hearts, tämmösiä on myöskin olemassa. Niin joo, näitä on vaikka... Ja ne on hemmetin kalliita. Se, että tää sattui siihen laatikkoon, mikä mä hommasin sulle, oli ihan naurettavaa siistiä. Ihan älytöntä. Olis kiva saada jotain Zelda-kamaa, juu. No tosi haikuvalit noin niinku printit, mitkä tohon on tehty. Jep. Täällä on oikeesti painoa täällä päällä. Tää ei oo mikään kevyt. Ja siis kaikki on liikuteltavissa. Siis nää jalat, kaikki liikkuu, kädet ja ruumiin niinku ylä-alaosa pystyy vähän kääntää. Ja sit just hattu ja kaikki. Jep. Vitsi, tää on siisti. Vitsi, siis mä oon niinku kattonut tosi paljon netistä näitä nendroideja ja ollu silleen, vitsi, nää on kivan näköisiä. Ja... Oikeesti? Joo. Ja siis mä oon miettinyt, että harmi kun nää on niin kalliita, ettei viitti silleen niinku hommaa loppupeleissä niinku kuluttaa hirveesti. Koska yleensä figuurit on semmosia, tiettäkö, vähän silleen niinku bootlegin näköisiä, vaikka ne on virallisia. Mut nää on tosi niinku... Tuolla on kaikki potionit, miekat, kilvet, sit siellä on ite Majora's Mask ja... Mm-hmm. Eikö se oo? Joo. mä en nyt pelannut kyseistä peliä koskaan läpi. Mä ostin itelleni myöskin laatikon. Aha. Mä ostin semmosen, missä on kaikki random kaikki asioita. Mm. Siis mun täytyy myöntää, että se oli aivan paska. Ajaa. Siellä ei ollut yhtään asiaa, mistä mä pidin. Oikeesti? Kyllä, se oli eri firmalta haettu. Ja mä otin sellaisen niin kuin laatikon, se maksoi kuin 40 ja siinä oli kaikkea, niin kuin, siinä luki, että se on random asioita. Niin. Ja mä ajattelin, että no, kyllä siellä nyt joku iskee. Niin. Me ostettiin niitä vielä kaksi yhden Remedyn työntekijän kanssa. Mm. Ja me vaiheltiin. Ja silti mulle ei niin kuin jäänyt mitään hyvää sieltä. Oikeesti? Joo. Eli tää oli oikeesti, tää oli niin kuin ihan täydellinen. Ja tosi mielenkiintoinen mysteerilaatikko. Jep, niin mustakin siis paljon kaikkea niinku on Pokemonista, on Mariosta, on Zeldasta ja Splatoonista. Niin. Kaikista parasta just se, että kun mä hommasin tän sulle, että siellä oli tät Zelda-merchia kans jonkun verran. Koska sitä mä toivon kaikista eniten. Tätä mä oon oottanut tätä hetken, mä pääsin jakamaan tän sulle, koska niin... Oi vitsi, miten mahtavaa. Kiitos, että hommasit.
tämmösen. Ei, ei mitään. Siis tulitte saman tien Joonankaan mieleen. Joona, mä lupaan ensi kerran, kun näitä tulee vastaan, mä hommaan sulle myöskin yhden. Sellaista sisältöä oli Samille osoitetussa mysteerilaatikossa. Mun mielestä oli siistiä ja erittäin vörtti. Mä tiedän, mitä tää on maksanut. Mä haluan kertoa lahjan hintaa, ei koskaan saa kertoa. Mut mun mielestä tää oli erittäin siistiä ja hyvä. Ja siinä oli niinku arvoa. Mitä mieltä sä oot? Tää Android kyllä kruunas kaiken. Täällä on paljon kaikkea semmoista pientä siistiä. Ja varsinkin noin mukit ja kaikki tulee käyttöön varmasti. Mut sit tää, nää Zelda-kamat oli kyllä... Siis nää sukat tulee ehdottomasti käyttöön. Siis mun mielestä noin sukat oli sellaiset, jotka näyttää sulle. Jep. Mä vähän pelkäsin, että sulla ois tommoset jo, koska ne on niinku niin sua. Mut en mä tiedä. No mun mielestä kiva. Kiitoksia sulle katsoja, että katsoit videon tänne loppuun asti. Jätä ehdottomasti tykkäystä tuolta alhaalta, jos tykkäsit tästä mysteerilaatikon availuvideosta. Ja hei, kerro tuolla kommenteissa, että jos jostain pelistä sä haluaisit saada tämmösen mysteerilaatikon itelles, niin mikä se olisi se peli? Mistä sä haluaisit merchandisea? Kerro ehdottomasti. Joka tapauksessa sinä ja minä ja mahdollisesti Sami nähdään tulevissa videoissa joka puolella. Se on moro ihmiset. Oli kyllä mukavaa yllättää kaveri tämmöisellä pikkulahjalla ihan näin meidän kesken. Kohta tulee ihan älytön E3-video, missä muun muassa reagoin Kingdom Hearts 3:n traileriin livenä paikan päällä. Huhhuh, sit tulee kova. Mutta älä kerro kenellekään vielä. Tai no joo, kerro vaan kaikille. Moro!